Iso, mä teen lapsille Pulkkamäen. Joo. Isompi sen pitäisi olla. Sanon minä. Iso. Nyt on Pulkkamäki. Kulta, mikä paikka! Tästä me ammumme raketit. Minulla on jo raketit ostettuna. Aivan mahtavaa. Kulta, tule nyt katsomaan, kun mulla on nämä raketit jo tässä. Tämän kun tuossa suhauttaa. Muuten hyvä vaan isompia pitää olla. Eikös tuntuu vähän liioiteltua? Multa löytyis kyllä sytkärikin. Katsoppa nyt, kun tähän laitetaan tämä. Eikö siitä kuule vain valovälkkyvä taivas on tuntuma horisontin. Vuosto se lähtee. Täytyyhän se nyt uutena vuotena jätkän kynttilä olla. Voi kun pallaa nätisti. Isompi pitää olla. Iso, mistä sinä nyt tää? Oi. No, pallaahan se tuokkii. Ihanaa, mikä paikka valittiin päivällä. Tähti taivaan alla. Ja siitä se lähtee. Muuten hyvä vaan arvaa mitään. No isompihan sen tietysti pitäisi olla. No niin pitää. Vaan nyt lähtee.